Tekee Patrik Laine mitä tahansa, hän on aina huomion keskipisteenä. Oli kyse sitten räväköistä asuvalinnoista, näyttävistä maaleista tai treidispekulaatioista, tamperalainen herättää mielenkiintoa niin hyvässä kuin pahassa. Tällä hetkellä pöhinä on ansaitusti positiivista. Laine on NHL-uransa parhaassa iskussa, sillä 40 ottelussa on syntynyt 22 maalia ja 20 syöttöä. Loistavat otteet kentällä eivät ole sattumaa. No ehkä just sitä, että ei ole aina, että tulee niin sanotusti katettua pöytää, että koittaa enemmän itse olla siinä mukana ja tehdä ehkä vähän enemmän peliä itse ja koittaa tehdä kenttiväärästä parempia tuossa samalla ja muutenkin olla vähän ehkä enemmän niin kuin pelin sisällä ja mennä sinne alueelle, missä on niin kuin, tai niin kuin ehkä just sinne tuloksen tekoalueelle, että ei pyöri siellä ulkopuolella ja oota, että joku muu saa hoidettua sen sinne. Laine pelaa pistekeskiarvoltaan paremmin kuin koskaan, vaikka ylivoimalla tehtyjen maalien osuus onkin pienentynyt radikaalisti. Myös tämän kauden laukaisutarkkuus, reilu 19%, on uran paras. Lainelle itselleen on aivan sama, mistä ja miten maalit syntyvät. Ne on kaikki kuitenkin yhden maalin arvoisia, että ei sillä niinku henkilökohtaisesti ole sillä mitään väliä. Että kiekko menee sisään, niin ei ole mitään väliä, että miten ne tulee, että kunhan joku saa tehtyä maaleja, jos se on itse, joka saa niitä tehtyä, niin hieno juttu, että ei sillä niin väliä, että miten ne tekee, että kunhan niitä saa tehtyä. Vaikka kulunut vuosi on ollut raskas, peli-ilo ei ole hävinnyt. Tärkeysjärjestys on kuitenkin muuttunut. Kaiken näköistä ollut, että ehkä just oppinut arvostaa erinäisiä asioita ja oppinut, että joo, vaikka tähän nyt on panostanut koko elämänsä toistaiseksi ja pistänyt kaiken vapaa-ajan ja muutenkin, niin ei se kuitenkaan loppujen lopuksi tässä tärkeintä ole, että tässä on kuitenkin perhe ja kaikki noin muut asiat, niin ne on kuitenkin tärkeimpiä juttuja tässä, vaikka kuinka rakas laji tämä onkin kaikille, että kyllä tässä niin kuin tärkeimpiä asioita on. Ja ehkä se, että vaikka kuinka huonosti viime kausi menikin ja tekee hommia, niin kyllä se palkinto sieltä jossain vaiheessa tulee onneksi. Columbus Blue Jackets on viime vuosina tullut tunnetuksi siitä, että isot tähdet eivät halua jäädä seuraan. Kesällä rajoitetuksi vapaaksi agentiksi pääsevä Laine on ollut yksi suurimmista nimistä siirtohuhujen keskellä. Kaikilla on mielessä kysymys, missä Laine pelaa ensi kaudella. Hyökkäjä itse kertoo avoimesti viihtymänsä seurassa ja haluavansa jäädä Columbukseen. Jos täällä haluaisin jatkaa, että täällä on ollut mukava pelata ja muutenkin olla hommissa joka päivä. Että olisi kiva, jos täällä jatkuisi ensi kaudella. Näin, Patrik Laine. Herrat, mitä sanotte tämän miehen puheista? Tiedämme tehot, tiedämme mitä on tapahtunut taustalla. Mitä sanotte herrasta tällä hetkellä? Mitä sanoo Ismo? Musta vähän rupesi näyttää siltä, että se on Columbuksesta löytämässä itsellensä kotia. Peli on, niinku pelihuumori on sillai näpeissä ja hän nauttii pelaamisesta ja hän saa omilla vahvuuksilla pelata ja se joukkue rupeaa ymmärtämään, minkälaista peliä Pate pelaa ja mitkä hänen vahvuutensa on ja mitä heikkouksia on ja se valmennus rupeaa ymmärtää vähän, että minkälaisia pelaajia tuo siihen Paten kanssa pelaamaan, jotta saadaan määrättyjä vastaiskun paikkoja, määrättyjä puolustuspelisiä juttuja, niin muut pelaajat paikattua. Jotenkin tuntuu, että Patrik rupeaa olemaan sinut ton paikan kanssa. Ja Kekäläisellä on varmaan vaikea päätös tehtävä, koska varmaan saattaa tulla kyselyitä treidin kautta. Ja sitten ei hän kauheasti haluaisi ehkä luopua, koska sieltä on aika moni superjätkä lähtenyt pois. Ja nyt jos löytyisikin sellainen pelaaja, joka oikeasti pystyy auttamaan heitä tulosyksikön puolella, niin luopuu sitten semmoisesta pelaajasta. Niin mulla on vähän sellainen kutina oikeasti, että se jää Columbukseen pitkäksi aikaa.
Niin, kyllähän varsinkin kyllä Voracekin tulo on niin kuin auttanut myöskin sitä, että hän on saanut kiekkoa enemmän. Boone Jenner hyvänä keskikaistan pelaajana, joka puolustaa hyvin. Eli nyt tärkeää tämän Laineen pelin kannalta on, että se puolustusalueen puolustuspeli tuottaa riistoja niin, että siitä päästään hyökkäämään niin, että Laine saa kiekon vauhtiin, eli Laineen ei tarvitse sitä peliä rakentaa siinä lähtövaiheessa, vaan hän saa kiekon vauhtiin ja siitä päästään suorahyökkäystä pelaamaan. Ollaan monta kertaa nähty, kun Patrik Laine pystyy tekemään suorasta hyökkäyksestä tehoja, synnyttämään maalipaikkoja ja sitten taas päätypelissä nimenomaankin Voracek on hyvä pelaaja tekemään maalipaikkoja hänelle, vielä kun saadaan ylivoimapeliin lisää tehoa.